tässä. Eden Hinta. Täällä on nyt vähän verran lausuttu tästä kelikiestä. Enää niin kuin... On enää se 19. Että yöllä varmaan tulee ihan hyvä keli vielä. Siis sellaista pakkasta varmaan vielä. Että tästä näin reeneihin tonneksi auto lämpärissä. Silleen, että pääsee ainakin heti lähtee, niin raaputella yhtään. Minne reeneihin vähän pitkästä aikaa nyt joku vapaatakin on. Vähän potkista kelee, että näillä mennään. Se olisi reenit ohi ja koti jo päin. Ajohanskat saa nyt pistettyä vielä käsiinsä. Että ei tossa reeneistä nyt niin pitkä matka kyllä ollut, ettei näitä saisi käteenkään. Ei tossa ehtinyt mitenkään niin paleltua ja ei täällä toi... Ei täällä enää niin hirveen kylmä on. Tai siis on sillä jos pitemmän ajan on, mutta on tää niinku mukavampi keli nyt. Pieni tuuli tästä tekee vähän tämmösen kirpeen vielä. Mutta enemmän tämmönen liikenteelle on tämmönen vähän hanakampi, että ihan pirun jäistä. Kyllä tää Fordi ruopi ainakin hyvin. No, ei siinä mitään, reenit meni hyvin ja siinä sitten tuli kahdet reenit ja 2,5 tuntia potkiskeltua ja kaikki tyynyi ja vähän ottelua ja sen sellaista, että kyllä se pieniä aksidentteja kävi. Mutta toi laji on vähän semmoinen, tää taekwondo, että siinä nyt vähän käy silloin tällöin kaikkea pientä mustelmaa poikasta. Ja siis kyllä niinku kamppailulajiin kuuluukin saada vähän semmoista osumaakin, että siinä ainakin luonne kasvaa. Sitten se niinku on samalla vähän semmoista niinku tuo semmoista. Ja no, on ne sitten jälkeenpäin ja hyvät muistot, niinku intimuistokin. Sellaista tapahtui joskus, paitsi ne murtumat ne on kuitenkin vähän semmoisia, että niitä ei kukaan halua. Että pienet mustelmat ne on vähän semmoisia. Ne on pikkukolhuja toisaalta, että ei ne sen suurempia yleensä oo. Että kyllä niinku semmonen, niinku jos polvet osuu vaikka yhteen, niin se nyt on tosi inhottava tunne, et kyllä semmonen muutama kerran käynyt sieltä. Että niinku ajatus on vaan ollut se, että sitten osuu vaan yhteen, että sama aika kaveri lähtee potkaseen ja silleen. Kyllä siinä niinku hetken pidättelee sitä polveensa ja jää pussia siinä. Mutta ihan kivaa menoa se on harrastuksena tuolla kamppailulla. Kesämällä sitten kaikki tommoset futikset ja tommoset joukkuepelit on sitten vaihteluvuoksi ihan kiva, että kyllä niinku vaikka on vakituinen harrastus, niin on ihan hyvä olla välillä tommoset pientä vaihteluukin. Ihan sillain niinku mielenvirkistykseksi, ettei sitten tuu semmoista niinku väkisin puurtamista. Kyllä niinku pidempään jos harrastus käy, niin kyllä siinä jossain vaiheessa tulee semmonen motivaatiomäkeä, että välillä se niinku laskee se niinku kiinnostus. Ja semmonen innostuminen siitä reeneistä, että on tehnyt kauan sitä samaa niinku viikosta toiseen. Vähän niinku työkin, että kyllä se niinku vuosien jälkeen alkaa välillä ole semmoista niinku, että kaipaa jonkinnäköistä vaihtelua, mutta kuitenkin
taas tykkään tehdä sitä hommaa. Et esimerkiksi pieni tauko välillä joku pari viikonkin, niin todella hyvä niinku semmonen niinku motivaation ylläpitämisen. Et niinku suosittelen niinku pitkän lajin harrastaneille, että kannattaa niitä pieniä taukojakin pitää, ettei se yksi viikko reeneistä nyt niin paha oo sitten, että jos vaikka jotain, no, jos oikein korkealle tasolle haluaa, niin silloin töitä pitääkin tehdä. Että se on kyllä ihan sitten tosi tärkeetä, että sit tekee töitä sen eteen. Mutta eipä tässä muuta. Kotiin pääsin, niin se alkaa vähän Pleikka nelosella Destinyä pitäisi ruveta vähän kaverin kanssa pelailee. Ja nyt on vaan se ongelma, että on Pleikassa vähän toi netti tommonen heikko ja semmonen, että samaten mikki, se Pleikan alkuperäinen mikki, niin ei suostu niinku toimii hirveen hyvin, että se on semmonen hauska kuulokemallinen, että se on niinku laitetaan toiseen kurpeen ja sit siinä niinku samalla puhutaan niinku, että se on semmonen hauskan näköinen mikki, jota mä en semmoista kyllä koskaan nähnyt, että sellainen on, että yleensä on se kuulokkeet ja mikki erikseen, mutta on semmonen sama semmonen tosi hauska, että kyllä se vaikuttaa semmoisen herkältä, että se voi hajota, jos vähän sitä heität johonkin väärään paikkaan vähän kovemmalla alustalle, niin kyllä se siitä varmaan hajoaa sitten, että pitäisi ostaa ihan kunnon semmoinen mikki ja kuulokkeet, niin peli kulkee hyvin, paitsi tietenkään netti ei tietenkään. Että on vähän se netin yhteys katsottava sitten uudestaan, millä sen saisi sitten paremmaksi. Että vaan 72% on se signaali siinä. Siellä on se viime boksi tai mikä onkaan, niin se on vähän sutkot kaukana siitä, että se on ihan toisessa huoneessakin, että sen takia se ei varmaan otakaan niin hyvin, että mä ihmettelen taas Pleikka kolmoselle otti paljon paremmin niinku sen yhteyden. En tiedä sitten, onko Pleikka nelonen vaan sitten rakenteeltaan semmonen, ettei se niinku puoleen väliin tai sinne loppuun. Sit vois alkaa vähän se kevät sieltä häämättää. Ei tarvis olla kuitenkaan sitten ihan semmos